Aurinko paistaa Pellingissä. On aika kääntää veneen kokka kohti Klovharun ulkosaarta. Vene soljahtaa kiviseen lahteen. Varokaa sitten lähtiessänne. Tämä lahti suorastaan syö ankkureita. Niitä on tuolla pohjassa aika läjä. Huikkaa oppaamme rannalla. Nousemme kallioiselle tuulen tuivertamalle saarelle, jonka keskellä on pikkuinen rakennus. Se olisi varmaan yksi pieni ulkosaari monien Suomenlahden saarten joukossa, ellei se olisi myös Tuve Janssonin ja Tuulikki Pietilän kesäparatiisi. On aika nostaa merkkimasto pystyyn. Merkkilipusta muodostuu saaren nimi, Haru. Tupaan astuessa näyttää siltä, kuin saaren haltijat olisivat lähteneet vain hetkeksi käymään jossakin. Kirjoitus- ja piirustustyöt ovat kesken. Hella kutsuu lämmittäjää, kupit odottavat hyllyssä. Kaikki merkillisin on tuvan lattiasta aukeava luukku, jonka kautta mennään kellarissa olevaan kivenkolon rakennettuun saunaan. Reima ja Raili Pietilän suunnittelema mökki ulkosaaristossa on kuin suoraan muumikirjoista. Se on osa sitä toden ja mielikuvituksen rajapintaa, jossa ihminen kävelee kuin huomaamattaan todellisuudesta satuun ja ympärillä alkavat temmeltää hattivatit, nuuskamuikkuset ja niiskuneidit. Kun Suomen sanotaan olevan maailman onnellisin maa, voisiko sillä olla jotakin tekemistä juuri muumikirjojen kanssa? Tätä kysyvät japanilaiset turistit, jotka ovat juuri värikkäine sadettamineineen nousseet rantaan Harun saarelle opastetulle kierrokselle. Onkin aika lähteä. Ja sadusta palatessamme huomaamme, että kaikki onkin ollut hyvin todellista. Tai että lopulta olemme kaikki yhtä suurta muumiperhettä. Tänään liputamme Tuve Janssonille ja suomalaiselle taiteelle.